No vittu moi! Tervetuloa mukaan seikkailuun! Joo, siinä tuli Bruunulle nyt Saksasta. 18 kilo säkki tuli eukanuppo. Tuo on kanssa hyvä koiraruokamerkki. 18 kiloa, niin se oli 20. 20 sieltä siitä, kun tilloin Saksasta tuon, niin sieltä Zooplusalta. Se on se, niin paljon kalliimpi on tuossa eläinkaupassa. Eläinkaupassa tuo pussi, että. Sitten salmoöljyä tilasin sille Bruunolle kanssa. Ruokkaan aina laittaa öljyä, niin pysyy turkki hyvänä ja näin. Siitä lähti, kun öljyä on Bruunolle antanut, niin karvan lähtökin, niin ei lähde karvoa samalla lailla. Kyllä niillä on oma merkitys noilla kaikilla jutuilla. Että. Nää kato. Ei me itseään koko aikaa voi syyä. No ei. Ja mulukku pystysäkö tiellä minua vasten hypisi. Niinkö? Ei sinä nyt ei aata Bruno kyllä minkäänlaiset temput. Että. Tuli Saksasta vielä vieras mikki nyt. Elikkä ihan samanlainen on tuo vieras mikki kuin tuo minunkin. Minunkin mikki ja headsetti ja siellä se oottelilla ja vieras istuu sitten tuolla. Tuolla aina lähetyksessä ja näin pois päin. Tiistaa aamu ja on rapsakka pakkanen. On teillä saatana parikymmentä astetta nyt pakkasta. Mukava semmonen. Mukavan raikas ilma kyllä täytyy sanoa. On sen mukavan raikas ilma. Tiistai aamuna saatana. Minä pilluja saatanasti nussin. Jos ne on rumia, niin päähän laitan pittu paperipussin. Aamutupakka tässä poltella ja aamukahvit on siellä tippumassa jo. Kaffet siellä poriissa ja kyllä se aamukahvi ja tupakka, niin se on tässä aamussa on tämä tärkeä. Onkohan mulla tallessa tuossa yksi pätkä, tuossa kävi. Ne kävi ehkä sillä uuden vuoden aikaa. Ennen uutta vuotta, kun hän kävi, niin pari tyttöä kävi tässä pihassa. Minä en muista, pitää katsoa se pätkä, jos on, niin minä laitan tähän videoon. Tämän päivän videota, minkä päivän videoon minä nyt julkaisenkaan, mutta kuvua. Vielä on tämmösiä tytön tyllereitä tullut keskellä yötä. Mistäs te olitte? Nivaalasta. Keskellä yötä tulla tänne pyörimään. En oo käskenyt. En minä tätä tänne Islamme oo käskenyt. Maakuntamatkaa. Black Murchan kahtelilla on sieltä. Black Murchan on aina vartiossa tuossa. Tänne ei tule yksikään runkkari tänne pian, ettei Black Murchan sitä huomaa. Vittu. No tiedäkö se Black Murchan on? Tiedäkö sinä oot? Niinkö? Tiedäkö sinä olit vartioimassa kuule? No niin, voi pääksi. How much is the clock? 7:03. The clock is 7:03. The clock is 7:03. And what the fuck we'll do now? We take the morning coffee today. Morning coffee. Here we take the my coffee maker have made very good coffee. Then we take from the ice machine. We take red milk. And we put in the fucking coffee cup. Coffee cup. The milk and do you know Black Murchan?
Hey, Blackmorton, do you know what we do then? Then we toss the coffee. Oh, what a good coffee. This is the best coffee in the world. This is the best coffee in the world. What the fuck? What is the coffee name? I don't know, because the fucking coffee Russia is in the fucking carpas. Fucking roskapönt. Yes. And no, when I drink morning coffee, here, if I have a girl, here, I put the girl, here, I say, hey girl, taste the coffee, here, the coffee, hey girl, taste the coffee, here. Tämä päivä video on päättynyt. Sovittu, ciao!